No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä teen tämmösen videon vähän näistä ATK-jutuista. Ja tässä on nyt käynyt silleen, että tää mun voittoputki tää mun Fedora Linuxin kanssa niin päättyy nyt siihen, että mulla on ollut tää sama asennus Fedora Linuxista varmaan jotain 3 tai 4 vuotta. Ja nyt kävi kuitenkin silleen, että mä en saa nettiä toimiin tuolla mun nettisysteemillä, mikä mulla on, niin mä ajattelin, että mitä mä teen tälle asialle, ja sit mä ajattelin, että no mä asennan joko Debianin tai sit Ubuntun, ja mä kokeilin jo Debianin asennusmediaa, mutta en saanut sitä boottaamaan tässä, joten mä ajattelin, että no mä asennan sitten Ubuntun ja Ubuntun LTS-version. Ja tosiaan Ubuntu LTS-versiot, eli ne pitkän supportin versiot, niin on sellaisia, että ne tulee vissiin joka toinen. Onko se, että ne tulee kerran 2 vuodessa vissiin, ja sitten niissä on 4 vuotta supportti. Eli kun mä teen tätä totuusetsivöintiä, niin mulla pitää olla tässä aika semmoinen stabiili systeemi, ja mä ajattelin, että tämä on varmaan hyvä ratkaisu. Mä oon käyttänyt Ubuntua viimeksi, hetkinen, varmaan joskus 5 vuotta sitten, mutta silloin mulla oli jonkun verran ongelmia just siinä, että jos niissä .10-versioissa, mutta nyt mä ajattelin, että mä en asenna tohon systeemiin ollenkaan niitä .10-versioita, että sit kun tulee se LTS 22 vuoden, niin ehkä sitten mä päivitän sen, en mä tiedä, mutta joka tapauksessa Fedora on toiminut tosi hyvin, mutta siinä vaan niin kuin mulla toi on niin kuin yhteensopiva ton vehkeen kanssa, mikä mulla on aikaisemmin toiminut siinä. Mutta eiköhän se ollut siinä. Katsotaan, että toimiiko. No niin, eli nyt mä oon saanut ladattua ton Ubuntu-asennusmedian tosiaan. Ja mä nyt flässään sen tämmöisellä ohjelmalla tolle SD-kortille kuin Balena Etcher. Ja tosiaan tää on varmaan pelkästään Linuxille saatava ohjelma, jolla pystyy flässäämään näitä isotiedostoja niin tommoselle SD-kortille, tommoselle mitä käytetään kamerassa, niin mä ajattelen, että mä laitan sen nyt sellaiselle. Tähän voi tehdä kans USB-tikulle tai levylle kans, mut mä nyt teen tän tälle. No niin, ja sitten käynnistetään tuo Ubuntun asennusmedia tuolta SD-kortilta, ja tää nyt näytti käynnistyvän vähän itsestä, että ei tarvinnut mitään noita F10 painella ja silleen. No niin, eli nyt me ollaan saatu käyntiin, ja tää näytti toimivan, tää netti tässä käyttöksessä hyvin. Tässä oli edelleen se Gnomen vanha nettimanageri, ja tai tässä oli vähän erilainen, tämä Ubuntu-tiimi on muuttanut joitakin näitä asioita kanssa, että tässä ei ole ihan defaultti Gnome myöskään. Tässähän on toi valikko, niin on tuolla vasemmalla puolella, mikä on tolleen ihan mielenkiintoinen kanssa. No, samalla tapaa kuin siinä Unityssä oli. Eli nyt sitten mennään eteenpäin. Ja sitten suomenkielinen näppäimistö. Sitten no joo, no nämä kolmannen osapuolen ohjelmistot on silleen, että jos teillä on Nvidian näyttis, niin sitten kannattaa painaa toi päälle, mutta mulla on full Intel tää kone, niin mä en tarvii noit. Niin, ja tässä voi tosiaan valita, että haluuks noi kaikki jutut. Mä ajattelin, että mä en noit tarvii, koska mulla on omat preferenssit, niin mä otan ton mieluummin. Ja mun mielestä tässä muuten saattaa olla silleen, että tästä tulee mukaan flässi, josta painatte ton tosta. Mä en oo ihan varma. No niin, eli nyt sitten tässä voi osioida ton levyn itse, tai sitten voi käyttää vaan tätä asetusta. Mä nyt käytän tätä asetusta, ja mulla on tosiaan tämmönen 500 giganen SSD nyt sitten. Ja tosiaan tässä lähtee sitten kaikki data, mitä sillä levyllä on, eli se pitää olla sitten kaikki tiedostot pitää olla jollain toisen levyllä sitten tallessa sen ajan, että te asennette uudestaan Linuxin. Ja sitten pitää valita aikavyöhyke, joka on nyt sitten Suomis automaattisesti, se tulee netin kautta tuo asetus luultavasti sitten. Ja
Sitten vaan nämä laitetaan tähän. No niin, ja nyt se sit asentuu siinä. Niillä on tämmöinen logo nyt tänä vuonna. Näillähän on aina erilainen elukka tuossa logossa, joka tota versiossa, mikä on kanssa ihan jännä juttu, mutta täällä nyt lupaillaan kaikkea. Mä en ole ihan varma, että asentaako tää jotain näitä paketteja kanssa täällä netistä. En tiedä, mut joka tapauksessa toi iso tiedosto, niin se on melkein 4 gigaa, että siinä pitäisi kyllä olla kaikki. Mähän valitsin sen, että se asentaa jotain niitä päivityksiä netistä, joten silleen se tekee, mutta katsotaan. Tässä mainostetaan tommosia, että voi vaihtaa noita default-teemoja kanssa tolleen tässä Gnomessa. Tämä on tosiaan siinä mielessä erilainen tämä Gnome-työpöytä verrattuna siihen, että minkälainen se defaulttina on. Täällä on tämä palkki täällä vasemmalla puolella. Sitten tämä valikko on muuten samanlainen kuin siinä Gnomen versiossa 40 vissiin, että se on se uusin versio, mikä siinä on, niin se on vähän semmoinen, että mä en hirveästi tykännyt siitä muutenkaan, että tämä on hyvä ja silleen. No niin, eli nyt se on asentunut, joten nyt vaan painetaan tästä. No niin, eli tässä kirjautumisruudussa on sitten tämmönen täppä täällä, ja täältä voi valita tämän Waylandin. Ja tosiaan, jos on Linuxissa ongelmia tämän kanssa, näiden videoiden kanssa, että niihin tulee semmoista, niin kuin, että se video silleen repeilee, niin se korjautuu tällä jutulla. Voitte lukea tästä enemmän, jos haluatte. Okei, eli sitten tässä on tämmöinen, kun tämä käynnistyy. Tämä on tämä LivePatch-juttu, tämmöinen Ubuntu-eksklusiivinen juttu. Tämä on siis tarkoitettu mun mielestä palvelimiin ja tämmöisiin koneisiin, joita ei voi niinku käynnistää uudestaan käytännössä. Ja sit tässä voi klikata tämmöisen täpän, että jos haluaa tämmöisiä juttuja, niin mä nyt laitan tuon. Ja tosiaan tässä on tuossa Ubuntussa edelleen tämä juttu, että tämä aina näistä ohjelmistopäivityksistä ilmoittaa tälleen, että mä oon yleensä tehnyt itse terminaalin kautta kaikki päivitykset, mutta tämäkin on tietysti ihan hyvä juttu. Ja sitten tosiaan tätä vasemmalla olevaa valikkoa, niin tätä voi näköjään siirtää edelleen. Mun muistaakseni tämä oli kanssa Unityssä, että voi siirtää tuonne oikealle tai tuonne alhaalle sitten, mutta mä tykkään, että se on tuossa vasemmalla puolella. Sitten mä mietin sitä, että miten mä saan noi näppäimet tuonne vasemmalle, niin mulla ne on aina ollut. Ja sitten tosiaan, jos haluan noin nappulat tuonne vasemmalle puolelle tuota ikkunaa, niin täällä on tämmönen artikkeli, että voi lukea. Tai siis jos googlettaa, niin löytää tämän, niin sitten tuossa on toi oikea ohje. Tai itse asiassa, jos ottaa tämän minimaissin ja maximaissin pois, niin saa niinku tolleen, että on vaan toi sulkemispainike tolleen mulle yleensä on. No niin, hyvää päivää mun katsojat. Oikeesti tää on ollut ihan vitullinen homma tää, kun mulla on ollut kaikenlaista vitu ongelmaa tässä, mutta loppujen lopuksi mä sain tän kuitenkin toimimaan. Nyt mulla toimii tässä netti, mikä on hyvä juttu, eli mä saan upottua mun videot ja muuta, ja tää skulaa hyvin. Mä saan asennettua kaikki softat, mitä mä käytän. Ei mulla nyt hirveästi softia ole, mitä mä käytän. Mä käytän niinku just näitä kirjoitussoftia ja videoeditointisoftia ja sit Rhythmboxia ja Celluloidia ja tämmösiä softia mä käytän. Sit mä löysin tämmösen komennon, millä saa asennettua tämmösen softan, millä pystyy sitten ottamaan noin desktop-ikonit pois. Mä vihaan niitä. Ne on perseestä, nyt ne on pois. Sitten on Ubuntu App Indicator, eli tää meinaa sitä, että jos on jotain appeja, jolla tulee se indikaattori tonne oikeaan kulmaan, niin sillä saa ne pois. Ja sitten Ubuntu Docking, eli tämän
paskan tästä, niin tämänkin saa pois. Ja mä en oikeasti tykkää siitä, niin nythän tää näyttää melkein jo Fedoralta tai Linuxilta. Tässä on melkein defaultti Gnome tällä hetkellä. Että silleen, että jos mennään tänne käännistys, oho, onpa toi pienenä tuolla nyt jostain syystä. No ei se mitään. Mut katsotaan näin, niin nyt me nähdään meidän hommat. Mä en tiedä, miksi täällä on kaikkea tämmöstä KDE-softia. Mä en tiedä, mistä toi johtuu, mutta joka tapauksessa tää näyttää nyt Gnome-versio 40 tai onko se 39 tai mitä lieneekään. Tää näyttää just oikealta. Elikkä nyt mulla on taas toimiva systeemi ja oli tää kyllä vittumainen homma. Elikkä siis mulla oli toi ulkoinen kiintolevy. Mä yritin siltä backuppaa mun noita tiedostoja tälle. Ja sehän ei suostunut avaa sitä. Mä olin silleen, että voi vittu, mitä selvettiä mä tässä tilanteessa teen. No mitä mä opin tästä? No sen, että jos te teette niinku tämmösiä juttuja, niin kannattaa ehkä backuppaa ne tiedostot kans esim. Muistikortille. Koska Linuxilla on se, että se lukee sen, niin kuin se lukee eri tavalla muistikortin kuin sit, ja näihin liittyy, se oli vaan semmoinen, se vaan liittyi niihin oikeuksiin, mitkä siinä niin kuin levyssä oli. Mutta mä en tiedä, miten se oikein meni, mutta mä yritin niitä venkslata siellä, ja sitten loppujen lopuksi se meni vaan silleen, että mä vaan rebuuttasin tämän koneen, ja sit se rupesi toimii. Vitustako minä tiedän, mutta nyt tässä alkaa olla kaikki hommat kunnossa. Elikkä mä en oikeesti niin varmaan päivitä sitä 2004 LTS tähän koneeseen ennen kuin on ihan pakko. Ihan vaan sen takia, että jos se päivitys kusee, niin tämän homman nyt se toimii toi valikko tuolla oikein kokoisen. Ihan vaan sen takia, koska tämän homman tekeminen ei ole oikeasti hauskaa. Tämä on ihan perseestä. Mutta nyt mulla on taas vittu toimiva systeemi ja no, Fedoran aikakausi tuli nyt meikän kohdalta niin kuin loppu nyt tähän, mutta loppujen lopuksi niin mä oon nyt oikeasti aika tyytyväinen ja silleen. Ja tosiaan mä oon nyt käyttänyt tätä, kokeilin tuolla Waylandilla. Mä en tiedä, onko tässä nyt X, että kirjauduinko mä XL tähän, mutta joka tapauksessa niin tämä on täydellistä. Kiitos, että katselitte. Ja tässä oli tämmöinen pieni ohjeistus siitä kanssa, että miten Ubuntu Linuxi asennetaan. Ja jos te olette Windows-käyttäjiä, niin mä sanoisin silleen, että älkää ihan heti sille teidän pääkoneelle asentako Linuxia. Mutta mä oon käyttänyt Linuxia viimeiset, sanotaan, että 5 vuotta pelkästään. Et mä jossain vaiheessa mulla oli sillä, että mulla oli Linux oli läppärillä ja sitten oli pöytäkone oli Windows. No nyt mulla on vaan yksi masin tai yksi järjestelmä käytännössä. Mä käytän samaa levyä. Kun Linuxia voi käyttää sille, että sä voit bootata se eri koneella, niin mä käytän samaa levyä eri koneella, missä on vähän niinku erilaiset settingit ja muuta. Niin Tää on mun mielestä optimaalinen ratkaisu, ei tarvii niinku venkslata kaikkien fileen kanssa ja muut, ja tähän on muitakin syyt. Mut joka tapauksessa, se oli siinä. Tää oli ihan vittu perseestä, mutta mä toivon, että jos te ryhdytte Linux-käyttäjiksi, tai jos te ootte jo Linux-käyttäjä, niin te voitte samaistua tämmöisiin asioihin, mitä tässä voi tapahtua. Ja silleen. Mä ajattelen, että tää on tässä ja voi vitsi, oli tää kyllä vitullinen vyyhti. Tässä meni oikeesti aika kauan, mutta mä olin jo saamassa vittu paskahalvaukseen, että eks mä nyt saa noit mun filejä tuolta ulkoiselta kiintolevyltä. Ei se nyt ihan maailmanloppu olisi ollut, kun mä oon kaikki tärkeimmät asiat kyllä niinku pääkupannut muutenkin, mutta
Mutta kyllä tämä mulle opetti jotain niin pääkuppien tekemisestä, ainakin sen, että käyttäkää erilaisia medioita niiden tekemiseen. Käyttäkää muistikortteja, käyttäkää niin uspitikuissa on sekin, että nekin on vähän korruptoituvaa niin juttua, mutta mulla esimerkiksi kävi tämmöisen SanDisk Extreme Pro muistikortin kanssa silleen, että mä uppasin täältä YouTubein videoita ja yhtäkkiä tää rupes heittää jotain IO-erroria ja koko kortti meni tyhjäksi. Onneksi mä oon aina ottanut kuvat mun koneelle talteen ja kaikkea muuta, mutta se oli kyllä aika vittumainen juttu kanssa. Ja no mä tilasin uuden kortin sitten, mä tilasin Kingstonin. Mä en enää tota SanDiskia saatana. Mä en tiedä. Mä gigantista taisin tilata, mutta Kingstoni on toiminut 2 vuotta jo tommonen kortti, mutta Voi jumalauta. Teknologia on aika perseestä, vaikka se nyt silti sinänsä antaa meille tämmösiä juttuja, mutta tosiaan, se, että miten mä oon ylipäätänsä tätä Linuxia päätynyt käyttää, niin mä tosiaan kävin ammattikoulussa ICT-asentajakoulutuksen 3 vuotta ja pääsin läpi siitä ja silleen. Ja se oli sellainen mun elämän jakso ja se oli hyvin erilainen mun elämän jakso kuin mitä tää jakso nyt sitten on ollut viimeiset 5 vuotta. Mutta joka tapauksessa mä en muuten tiedä, että saako tähän laitettua sen saako tähän laitettua sen yövalaistuksen? Saa. Tosiaan, täällä on tällainen yövalo. Tämän voi laittaa päälle ja sitten siitä voi säätää tätä. Mä laitan sen aina tälleen, että se on niinku 00:00. Näin. Ja sitten tästä voi säätää tätä. Tää on oikeasti hyvä. Tää kannattaa ehdottomasti olla päällä. Voi jumalata. Kiitos, että katselitte. Ja tosiaan mä sanon vielä sen, että suosittelisimme Linuxia kenelle. No mä suosittelen sitä semmosille ihmisille, jotka just osaa ottaa selvää. Että jos tulee joku vika, niin sä osaat googlettaa. Ja kyllä kaikki nämä asiat on silleen selvitetty. No mä kyllä suosittelen sitä semmoisille ihmisille. Mutta sitten jos te ette ole tämmöisiä ihmisiä, niin ehkä kun Mac voi olla parempi ratkaisu tai jotain muut, mutta meikä itsellä on niin spesiaali juttu, että mä en ikinä tuu Linuxista niinku luopuu. Että Linux on niinku se. Mä mieluummin oikeasti olisin ilman niinku tietokoneita ja mitään, jos mä joutuisin käyttäisin Windowsia. Mä en edes halua nähdä Windows-työpöytiä, ne on karseita oikeesti. Se on niinku menis niinku ajassa takaisinpäin 20 vuotta, ei saatana. Mutta joka tapauksessa, nyt ollaan älyn piirissä, nyt ollaan valaistumisen ja sivistyksen piirissä taas ja silleen. Kiitos, että katselitte ja odottakaa lisää videoita meikältä. Ja tosiaan, sitten vielä pari juttua. Eli jos teillä on Nvidian näyttis, niin mä en ATIista, mutta AMDista muuten tiedä, että miten Linux niillä toimii. Silloin kun mullahan oli sellaisia, niin eihän se toiminut. Mutta Nvidia saattaa toimia, mutta oikeasti Linuxissa on paras, jos teillä on pelkkää Intelia. Että jos teillä on siis integroitu niin kuin näyttis toimii parhaiten Linuxissa. Mutta jos teillä on Nvidia, siis ne saattaa toimia siis aika hyvinkin, en mä tiedä, mulla ei ole kokemusta, mua ei silleen niinku kiinnosta niinku nää hommat, mä en niinku tartte sellaista, mä en pelaa, mutta joka tapauksessa, täällä on tämmönen ohjelmistot päivitykset, ja tänne tulee niinku ne ajurit. Elikkä niitä ei siis asenneta mistään, että käydään hakemassa joku juttu. Ja kaikki muutenkin Linuxissa asennetaan siis on muutamia vaihtoehtoja. Siis on tää niinku
mä en tiedä, mitä vitussa menee. No, mutta joka tapauksessa onko se silleen, että se on niinku kauppa, en mä tiedä, mutta siis Ubuntu mun mielestä on sellainen software repository juttu, mistä voi niinku ladata niitä niinku graafisen käyttöliittymän kautta, tai sitten voi niinku terminaalin kautta vaan kirjoittamalla sen komennon sen apt-get ja sitten sen paketin siihen perään, niin sitten silleen voi niinku asentaa näitä paketteja. Eli siis Linuxissa ei asenneta niinku mitään niinku lataamalla tuon niinku sen nettisivusta tai jonkun nettisivuston kautta jotain exe tai mitään semmoista, paitsi no Ubuntuissa käytetään semmoista tiedostomuotoa kuin .deb, ja jotain paketteja, esimerkiksi Google Chrome ja tämmöiset jutut, niin ne saa sitten ladattua tai asennettua niitä .db:inä. Että semmosia on jotain, tai siis jotain softia. Mutta ylipäätänsä niin kaikki softat tulee esim. Tässä tilanteessa niin täältä Ubuntun niin kuin palvelimilta. Eli tää on, niin kuin hyvä, tää on tosi hyvä juttu oikeesti. Te ette edes tajuu, miten hyvä juttu tää on, kun te... Kaikki se tietokone ei niinku hälyttele yksittäisistä softista, että hei, mulla on päivitys, vaan se on silleen, että sä saat ne kaikki kerralla. Ja sit tosiaan, jos ootte tätä asentamassa, niin mä en tiedä, että ootte tietänyt tämmöisestä, mutta täällä on tälleen, että jos te esimerkiksi asennatte Ubuntun jollekin ihmiselle, joka ei ole niin tavallaan tietokonetietoinen. Sitten kun tämä on asennettu ja kun tämä on setupattu, niin tämä kyllä toimii. Että ihan hyvin tätä voi silleen käyttää semmoisetkin ihmiset, jotka ei ole niin kovin ATK-tietoisia. Varmaan paremmin kuin Windows. Mutta se vaan vaatii sen, että on joku ihminen tavallaan, joka ymmärtää sitten siinä vaiheessa, kun tulee joku ongelma. Mutta joka tapauksessa, täällä on tämmöinen ilmoita uudesta Ubuntu-versiosta. Tänne voi laittaa, että ei koskaan, vain pitkäaikaistuen versioista, jokaisesta uudesta versiosta. Niin, pitkäaikaistuen versiot ovat siis sellaisia, että niissä on 4 vuotta tukea. Ja sitten näissä tässä on sitten 1,5 vuotta tukea, ja näissä .10-versioissa joka toinen vuosi tulee tosiaan LTS-versio sitten. Ja LTS-versiota tosiaan voi käyttää sen 4 vuotta vai 5 vuotta. Et se on aika hyvä juttu siinä mielessä, että jos te asennette sen siihen koneelle, niin te voitte käyttää sitä seuraavat 4 vuotta. Kelatkaa. Se toimii seuraavat 4 vuotta. Se on aika hyvä juttu. Mutta... Kiitos, että katselitte.